Tänä epäonnen päivänä eli perjantaina 13. on tapahtunut traagisia historiasta muistettavia onnettomuuksia. Perjantai 13. päivä on päivä, joka on historiassa osoittautunut epäonnisimmaksi matkustuspäiväksi. Joten perjantai 13 on päivä, kun kannattaa pysytellä kotona, ettei ollut vain vahingossakaan traagisiin onnettomuuksiin. Mutta tutustutaanpa nyt vähän tarkemmin näihin traagisiin onnettomuuksiin, mitä on historiassa tapahtunut. Ja hei, kommentoi alas, jos sulle on sattunut jotain perjantai 13. päivä. Muista myös tilata kanava, klikata kelloa ja tykätä videosta, jos tällainen faktasisältö kiinnostaa. Mutta eiköhän mennä paremmin näihin traagisiin onnettomuuksiin. Vuonna 1970 marraskuussa perjantai 13. tapahtui trooppinen hirmumyrsky nykyisen Bangladesin alueella, joka surmasi arvioiden mukaan noin 500 000 asukasta. Kauhea määrä. Kyse oli koko 1900-luvun tuhoisimmasta hirmumyrskyn aiheuttamasta onnettomuudesta. Vuonna 1972 lokakuulla tapahtui kohtalokas lentoonnettomuus Andeilla, nimenomaan perjantaina 13. päivä. Tässä onnettomuudessa matkustajakone, jossa oli 45 matkustajaa, lensi vuoriston huippua päin. 72 päivää myöhemmin näistä matkustajista pelastettiin 16 henkilöä. Matkustajat olivat selviytyneet tilanteesta ainoastaan siten, että olivat turvautuneet ihmissyöntiin eli kannibalismiin pysyäkseen hengissä. Tässä tapauksessa on myös tehty elokuva nimeltä Elossa. Vuonna 2012 tammikuussa perjantai 13. päivä tapahtui italialaisen risteilyaluksen Costa Concordian karille ajo. Tässä onnettomuudessa menehtyi noin 30 ihmistä ja 60 ihmistä loukkaantui. Laivasta pelastui noin 4200 matkustajaa ja miehistön jäsentä. Vuonna 2013 joulukuussa perjantai 13. päivä riehui Seija-myrsky, joka oli harvinaisen voimakas talvimyrsky Suomessa. Myrsky katkoi sähköt yli 20 000 taloudelta ja eniten sähköttömiä asiakkaita oli Lounais-Suomessa, jossa ilman sähköä oli noin 86 000 kotitaloutta. Kommentoi alas, jos olit todistamassa tätä kyseistä myrskyä jollain tapaa. Vuonna 2015 marraskuussa perjantai 13. päivä tapahtui Pariisia järkyttänyt ISIS-järjestön terrori-isku. Iskuissa kuoli arvioiden mukana ainakin 132 ihmistä ja 352 loukkaantui, joista 100 oli kriittisessä tilassa. Uhreja oli 14 eri maasta. Iskujen takana oli noin 20 henkilöä, jotka silminnäköiden mukaan puhuivat sujuvaa ranskaa. Mutta se nyt lähihistoriasta, koska perjantai 13. päivä juontaa juurensa vielä syvemmälle historiaan. Tänä päivänä on tapahtunut useita sekä pakanallisissa että uskonnollisissa yhteisöissä erityisen merkittävinä pidettyjä tapahtumia. Vuonna 1307 lokakuussa perjantai 13. päivä on ollut synkkä päivä Ranskassa. Silloin Ranskan kuningas Philippe IV, eli onkohan toi 4 vai 5, aloitti joukkoineen temppeliherrain ritarikunnan hävittämisen ja ritarikunnan jäsenet joutuivat vainojen kohteeksi. Roviolla poltettujen ja teloitettujen temppeliherrojen muistoja ja elämään, ja sen jälkeen temppeliherrat ovat pitäneet perjantai 13. päivää pahuuden päivänä. Kristityt pitävät perjantai 13. päivää epäonnen päivänä, sillä uskotaan Jeesuksen ristiin naulitsemisen tapahtuneen 13. päivä perjantaina. Lukua 13 muutenkin pidetään kristinuskona epäonnen lukuna sen vuoksi, että viimeisestä ateriasta nautti 13 ihmistä, josta yksi oli Jeesuksen pettänyt Judas. On myös arvioitu, että raamatullinen verenpaisumus alkoi perjantaipäivänä sekä Eevan lankeaminen syntiin omenan muodossa oletetaan tapahtuneen perjantaina. On myös löydetty synkkiä merkityksiä viikinkien mytologiasta liittyen numeroon 13. Kun viikinkien pahuuden jumala Loki talloi valon ja ilon jumalan Balderin, oli paikalla läsnä 13 vierasta. Aikanaan muinaiset egyptiläiset pitivät numeroa 13 onnenlukuna. Egyptiläiset uskoivat, että elämän 13 taso oli sidoksissa kuoleman jälkeiseen elämään.
Numeroon 13 kuitenkin yhdistettiin entistä enemmän negatiivisempia asioita, kuten pelkoa sen jälkeen, kun muinainen egyptiläinen yhteiskunta mureni. Kommentoi hei alas, mikäli opit jotain uutta tästä videosta. Tää oli tosiaan randomei faktoja ja mä oon Kati Mau. Muista tilata kanava, klikata kelloa, heittää tykkäys, mikäli faktatieto kiinnostaa. Me nähdään hei seuraavassa videossa. Se on moi!